Ootko kokonaan suomalainen? Joo. Mikä on suurin unelmasi? Muuttaa Japaniin. Muutatko Helsinkiin yksin? En vaan parhaan kaverin kanssa. Jos olisi pakko valita yksi amerikkalainen bändi, joka on vähintään ok, niin mikä? Green Day. Onko sun kaverit samanlaisia kuin sä? Kaikki on vähän erilaisia. Mistä sait idean blogin kirjoittamiseen? Yksi päivä oli tosi tylsistyyli sitten päätin ruveta kirjoittamaan. Luetko mitään lehtiä? Joo, yhtä lehteä, Japan poppia. Mitä tykkää tehdä kavereitten kanssa? Mennä ajelulle, mennä syömään kiinalaiseen, sitten vaan jutkailla jotain, koska Mitä seuraat telkkarista? salkkareita, simpsoneita, duutsoneita ja jotain. Blondi vai brunette? Blondi, Hampurilainen vai pizza? hampurilainen, Telkkari vai tietokone? tietokone, Kaverit vai poikaystävä? kaveri, Punainen vai sininen? punainen, Yksi paras ystävä vai monta kaveria, mutta ei parasta kaveria? yksi paras kaveri, Rock vai pop? rock, Laiha vai muodokas, mutta ei lihava? laiha, Monta CD-levyä sulla on? jotain 13. Mitä mieltä olet ilmastonmuutoksesta? En mitään. Oletko suosittu koulussa? No siinä keskitasolla. Monta ystävää sulta on säilynyt ala-asteelta? Yksi. Jos saisit 1 000 000 euroa, ajaisitko hiuksesi kaljuksi? En. Oletko kasvissyöjä? En. Jos sulla on paras kaveri, niin mitä samaa teissä on? No, meillä on samanlainen huumorintaju ja sitten meidän tää sanoa sama asia yhtä aikaa. Millä keikoilla oot ollut? Tokio Hotelliin, Sukiin. Ei Sukiin, Ankafe. Ankafe ja Plumkokin ja Miami. Mikä on parasta kesässä? Että ei tarvitse tehdä mitään tärkeää. Jatka! Entä talvessa? Ei mitään. Suklaa vai karkki? Suklaa. Teethän lisää videoita. Joo. Mitä? Tee lisää videoita, jos halutaan. Onko sulla akne? Ei. Ootko rikkaasta perheestä? En. Jos saisit väritä hiukset ihan minkä värisiksi vaan, niin minkä värisiksi? Vaaleanpunaiseksi. Tuutko hyvin toimeen sun äidin kanssa? Joo, ihan hyvin. Hei!